Jaha, Varsinais-Suomen pusikois ollaan ja takana virtaa joki ja ihan tän kesän ekoi kalareissuja ja tää on mun kotikoski, niin ajattelin, että tuun tänne poikkeamaan iltahommia vähän katsomaan, että tulisiko turpaa. Tässä olisi nyt ekaa paikka, mistä meinasin koittaa. Joki jakautuu tolleen vähän niinku kahteen ja yhdistyy sit taas tuolla. Niin ajattelin, että heitellään siihen hetken aikaa ja perho on tommonen liila liitsi. Kalastellaan tästä kohtaa koko toi koski läpi ihan rauhallisesti tonne loppuliukuun asti ja katsotaan mitä sitten tehdään. Ok, eli tältä pätkältä ei nyt tullut mitään. Seuraavaksi heitetään tämä tonne asti ja katsotaan mitä sitten tehdään. Ei oo mitään tapahtumia ollut, et pidetään taukoa ja vaihdetaan perhoa ja jatketaan. Tarkkaillaan vähän, et näkyisikö mitään liiket missään ja niin päin pois. Tässä kohtaa nyt on läiskäyttelyt tossa kun pidin taukoa, niin joku, en tiedä mikä, voisiko olla hauki. Katsotaan, mä pistin semmosen tinselin paikkaan, niin katsotaan jos jotakin tulisi. Joku siellä mäjän. Katsotaan hauki tai ottaa toukaa.
Aika komia. Sen verran hieno kala oli, että nyt mä vaan pidän pikku tauon tässä ja kattelen ja lähden kotiin. Ja tämmönen oli se perho mihin otti. Oli kyllä varmaan isoin kalaa mitä ihan hetkeä on saanut. Hyvä fiilis. Se on muuten hyvä, jos on kalapaikat lähellä ja tarpeeksi vanha auto, niin voi aina pistää kotoa vaan kahluvaatteet päälle ja samalla tavalla ajaa kotiin. Semmonen. Oli tosi kiva päivä tai ilta. Ja Tinseli on näköjään kans kovaa peliä. Ei oo semmosia hirveästi tullut kokeiltua, niin seuraavaan kertaan. Jaaha, pusikois ollaan taas. Sunnuntai-päivä ja nätti keli. Melkoinen tuuli, mut ajattelin silti, että lähdetään kokeilemaan taas. Saataisko särkikaloja, isoja. Mut vaikka ei tulisi mitään, niin on niin nätti päivä, että ei haittaa. Tällainen pieni virtapaikka ja tosi hieno paikka. Tuolla alkaa tommonen pieni koski. Ja aloitetaan tästä kohtaa ja jatketaan tonne alas asti. Käydään ensin vähän katsomassa, että miltä siellä näyttää. Siitä alkaa virtaa ja sit se jatkuu tonne ikään kuin niinku kulman taakse. Niin jyrkkä on tää penkka, että voi olla ettei saa kuvattua mitään, mutta katsotaan. Uudehko puhelin, niin ei viitti sitä pudottaa tonne jokeen. Siinä ois eka. Nyt ois eka kalaa saatu tästä paikkaa. Se tuli tuolta vähän kauempaa virrasta ja mä jätin vaan kameran tähän kuvaamaan, mutta toi on niin jyrkkä toi penkka ja niin syvä tossa, että se oli pakko tuoda tohon ainoaan tasaiseen kohtaan, kun tässä nyt on 10 metrin säteellä. Tää melko strämpimistä kyllä täällä pusikois ja sit perho on kiinni koko ajan jossain puskas ja ei oikein noin rullausheitot sun muut, niin ei oikein kuulu omaan vahvuusalueeseen, niin mennään näillä ja opetellaan, mutta se on hyvä vaan, ettei tuu ilmaiseksi kalaa.
Jaha. Yksi turpa kameralle ja sit oon saanut toisen kanssa ylös, mut sitä en saanut filmille. Melkoista ryynäämistä on. Mä pidän tauon tässä ja mulla on oikein eväät mukaan ja kaikki. On tääkin kyllä omalla tavallaan aika upea paikka. Ja niinku päiväksi on kalasteltavaa, jos on hidastemponen ja sellainen. Tauon jälkeen mä koitan tossa on tommonen monttu, niin sitä ja sit jos tästä vähän koittais lirkkiä, jos sais vaikka kalaa. Tämmösen setin kanssa mennään. Anoppi toi aamullani viineri ja sit mulla on termospullos kahvia, vettä ja muutama Turkin pippuri. Sitten osin tommosen oikein tosi suttusen perhon, niin pisti vähän kimaltelevaa siihen, niin katsotaan toimiisko tää. Tää ihan kunnon turpa jo. No niin, nyt ollaan tämmöisessä kohdassa, mistä joki jakautuu ton saaren takia kahteen ja yhdistyy sitten tuolla. Ja tässä kohtaa koko ajan on ollut semmoista normaalista poikkeavaa liikehdintää ja ajattelin, että pitäisikö koittaa oikein pintaperhonkaa siihen. Tämmönen perho on toiminut ihan hyvin niin kuin ainakin aikaisempina vuosina. Siinä on vaan vaahtomuovi ja muutama tommonen kumijalka ja sit tuo alhaalla on jotain kimaltelevaa. Niin kokeillaan semmoista. Jos mä kahlaisin tosta vielä tonne saareen ja siellä oli semmonen tasainen kivi, niin pidän siinä tauon ja koitan kalastella ton toisen puolen, niin yritetään jos sais yhden kalan vielä, niin sit ois niinku ihan täydellinen päivä. Toispuol ollaan ja ei se ollutkaan mikään kivi, kun se on jonkun laiturin varmaan se ponttooni. No niin, saares ollaan ja kokeillaan tästä. Mä luulen, että siinä saattaisi jopa ollakin kalaa.
Noin. Iso turpa. Sinne lähti. Nyt. Yes. Nyt löytyi monttu, missä se on. Ei oo mörköjä, mutta kuitenkin näkkäi kaloja. No niin, nyt olisi päivän viimeinen paikka. Heitellään tähän hetkiin ja katsotaan mitä tapahtuu. No niin. Nyt on isompi. Nyt on ihan kunnon. Ja se oli puun alla. Ei sinne. Oho. Kunnon turpa. Tähän on hyvä lopettaa. Wow. Yes. No niin, Paimio-jokisarjan kakkososa hoidettu ja jäin tähän vähän vielä istuskelemaan. Oon huomannut, että itsellä ainakin toimii hyvin, että ennen ja jälkeen kun aloittaa kalastuksen, niin 5 minuutin semmonen niinku maadottuminen ja varsinkin kun tulee, niin ihan rauhassa tarkkailee sun muuta. Et
mulla on ainakin muuten kaikki vehkeet pitkin poikin ja sun muuta, kun ei pysty yhtään keskittymään, niin suosittelen, että silleen saa parhaan kokemuksen ja sen rauhoittumisen siitä irti, kun ihan hetken istuskelee siinä ja ettei kiirehdi tonne. No niin, moro! Kusikois oltais taas ja nyt tultiin semmoseen paikkaan, missä en ookaan kalastellut aiemmin. On kyllä käynyt joskus katsomassa, mutta vesi on ollut niin alhaalla, ettei oo ollut toivoakaan. Ja pieni paikka, tosi hieno paikka ja päivän tavoite olisi saada 1 kala. Siinä olisi nyt sitten niinku kosken alku tai niska, niin katsellaan hetki, että onko siellä mitään liikettä. Sitten virta menee tänne ja tonne hetkeksi aikaa pysähtyy. Sitten tuolta sitten taas alkaa uusi koski. Olisi päivä ensimmäinen. Aika pieni, mutta kala kuitenkin. Kalastellaan ensin tästä ja sitten tuolta on kovat odotukset, missä on toi rauhallisempi virta, niin se on varmaan ihan hyvä paikka. Tästä ihan alusta 1 tärppi ja 1 pieni kala ja heitteli aika kauan, niin ei mitään. Niin kyllä täällä ihan selkeästi kaloja on, niin mä alan epäilemään perhoa. Mutta katsotaan mitä tulee. Tosta kokeillaan nyt seuraavana, mitä tähän kameraan mahtuu, niin sen verran. Ja sit jatketaan tonne alavirtaan päin. Kokeillaan tämmöstä perhoa. Tää on ihan pieni ja mustan. Katsotaan mitä tulee. Nyt on semmonen tilanne, että mä saa oikein mihinkä täällä kameraa laitettua. Ja sitten on niin matalaa, että perho on kiinni koko ajan jossain. Ja on saanut muutaman turva, ehkä noin 20-25 senttisen. Ja voi olla, että kuvailut loppuu tähän ja pistän pintaperhon. Mutta katsotaan, jos löytyy joku hyvä paikka, niin kyllä mä sit kuvaan Ja katsotaan, jos mä jaksan mennä sinne seuraavaan paikkaan vielä tänään. Niin semmonen väliaikatiedote. Vähän turhauttaa. No niin, otin auton tosta ja ajoin muutaman 100 metriä, kilometri
eteenpäin. Täällä on kans tämmönen koskipaikka. Mä oon täälläkin käynyt tiedustelemassa, mutta en oo kalastanut ikinä. Ja sama juttu kuin tuollakin, että vesi niin alhaalla oli silloin kun kävin tutkimassa, että ei mitään mahiksi. Katsotaan. Ei oo tää puskakalastus muutenkaan kovin helppo laji. Mä voin vaikka koittaa kuvata tämän, kun mä menen tonne noin, niin mitä se sit on. Eli otetaan vapaa. Oi. Näitä paikkoja kun ettiskelee ja kalastelee, niin jumalauta lipat. No. Niin. Joskus aina saattaa sit saada jonkun palkinnon, mut. Tää on vähän tämmöstä tutkimusmatkailua kanssa. Katsotaan mitä täältä vautuu. Täällä on tämmönen koski. Kokeillaan tästä kalastaa. Ensin pikku tauko. No niin, tässä nyt on semmonen sen näköinen paikka, mitä vois koittaa pintaperhonkaan lirkkiä. Silleen, että heittää vaan kovalla tempolla ihan joka nurkan läpi. Tuolla myös. Menen sinne sitten vielä tutkimaan. Mut kokeillaan tästä ja jos mä saisin tähän ton kamerankin jotenkin viriteltyä. Ihan hemmetin hieno paikka. Eli kannatti tulla vaikka ei tuliskaan kalaa. Särki. On kyllä hieno paikka. Mä en varmaan nyt tällä kertaa mene tonne asti. Mut tässä on tämmönen haara. Tonne menee yksi haara. Ja tonne menee se, missä äsken oltiin. Ja jos tän ronkkeiston pintaperhonkaan oikein todella huolellisesti. Perkelee. Vittu. Vedin sit tän kesän ekat kunnon turvat tonne koskeen. Onneksi ei käynyt mitään, mutta on täällä niin saatanan liukasta ja pusikkoista. Ja en kyllä kerro kotoon, että näin kävi.
nyt mä pakkaan kimpsut ja kampsut ja lähden kotiin. Aina ei voi onnistua ja tänään on semmonen päivä. En usko, että näissä paikoissa on mitään vikaa, vaan enemmänkin kalastajat tai sitten on vaan semmonen päivä, että ei syö. Veikkaan näiden kahden yhdistelmää. Se on moro!